mulle ystäväni, joka on avustanut tässä ruoanlaitossa, niin sanoi, että älä anna Arin tehdä tätä sisätiloissa. Joo, okei. No niin, mitä sä Mutta nyt teet? siis tässä on kuivattuja suomalaisia nakkeja. Ei ole venäläisiä, vaikka pitäisi olla siis venäläisiä, mutta nyt tulee sitten tämä venäläinen osuus. Eli täällä on tällaista ainetta, jota myös etanoliksi kutsutaan, puhdasta sellaista. Ei vittu. Tämä on waste. Ja tämä ei sisällä siis mitään denaturointia. Tämä on lääketeollisuuden laboratorioiden terveydenhuollon käyttöön etanolia, tilavuusprosentti 96. Tähän haittuu koko ajan, se on korkea. Sitä laitetaan kevyesti tänne näin nakkien päälle. Ja tämän jälkeen ikään kuin kypsentävät itse itsensä tässä. Joo. Näin. Joo. Kuinka kauas kannattaa mennä? Ei jännitä. Mitä itse asiassa pahasta? Tässä ei mennä helposti syppää. Sanoi mies ilman kulmakarvoja. Palaa jo. Palaako? Oh. Nyt lähti. Nyt on liekki. Hei, kulmakarvat oli sulla ennen tätä. Nyt toiseen suuntaan voisi tähän kallistaa. Just hyvä. Ui. Noin. En mä tämmöstä toinen nähnyt. Vieskaa. Ja ideana on se, että se palaa siinä se alkoholi. Ei jumaleissa. Ja syödäkö noin pitää? Ja mä vaan mietin, että onko siinä tarpeeksi Olis tää voi nyt ruveta heittelee sen lisää. Siinä kypsyy läpi. No niin, nakki tulee sitten siinä. Kyllä se palaa ihan oikeesti. Joo, palaa. Sen takia mä heiluttelen, että se tulee kaikki sieltä, koska sitähän on vielä tuolla pohjalla vaikka purunakki. Siinä tuo astiassa, niin no niin. Keskelle jäädä nyt vähän. Niin, kato, ne pyörii siihen välillä kun heiluttaa, niin kyllä ne... Haittuu hyvin se lämpiä vähän. Tuolla rupesi se nakki tummumaan. Siinä lähti tummumaan. Joo, tuo on hyvä se heilu. Joo. Kato, kun nyt ne nakit on lämpimiä, Joo, niin se palaa paremmin. Mut hei myrkytyskeskuksen numero onks kellään? Mä tiedän, että Pekalla on ainakin Mastercardien sulkunumero. Onks Henkka vai soitellut sulle? Ei se ei oo käyttänyt palvelua hyväksi. Ui, kato.